Moro, Dave. No morjesta, Peksi. Ootsä kunnossa? No, oon mä. Suht kunnossa. Eilen oli ensimmäinen peli pitkän loukkaantumisen jälkeen ja sä surffailit koko 90 minuuttia. Miltä tuntui? No, oli se ihan mukava pitkästä aikaa pelaa, mutta ei se kyllä vielä lähellekään. Se voisi olla. Mitä se voisi olla? Se voisi olla ihan sunnon dominointi. Mitä on Dave parhaimmilla? Taitava ja taisteleva. Ja kova ottaa kortta. Tuntuuko siltä, että voisi pelaa jo torstain toisen 90? Kyllä, nyt tuntuu siltä, että pystyisi. Varmaan paranisi, jos pääsisi pelaa sua. Mitä sä odotat? Vastas on Jaro, joka tiukan väännön jälkeen eilen pelasi 3-2 HJK:n kanssa. Mitä sä odotat? Siis Jaro on siis se on aina tosi vaikea vastustaa mun mielestä. Niitä vasta ärsyttävä pelaa varsinkin keskeltä, että joutuu juoksemaan aika paljon perässä. Ja tässä on liikasta duunia. Pitkä peli tulos. Miten sä luulet, että käy torstaina? Veikkaa, että 5-1. Ketä tekee maale? Riippuu ketä kentää, mutta jos mä oon kentää, niin en ainakaan minä. Vaikka Eme on ollut aika liekeis viime aikoina. Ainakin treeneissä. Emekin. Muutama. Milloin me nähdään David Dramedin Kaijan seuraava Veikkausliiga maali? Maaria Hamina vasta. Kuka on Mypa Pukukopin hauski jätkä? Pyry. Kenellä on Mypan Pukukopin huono musiikkimaku? Ville Isko. Eli tulee sana, vastaat mitä tulee ekana mieleen. David Ramadin vai? Yes. Afro. Seuraava minuutti, siis otetaan pienempi. Seksikäs. Suomi rap. Afrika. Hyvä. Keltainen kortti. Oikeus. Minihame. Kesä. Sitten on mahdollisuus lähettää kotiin terveisiin. Äidille terkkuja. Rakas äiti. Rakasta sinua. Mypa Jaro. Torstaina kello 17.